Kuule. No. Leiskalt kuulin taas. No. Hei, mikäs se noin tyylikäs alto oli? Sehän on tämän vuoden Skoda. Ulkonäössä on uusi ilme. Vain vettä, kiitos. Ja bensalle se on yhtä nuuka kuin ennenkin. Ja hinnaltaan huokea kuin mikä. Kysy sinäkin Skoda-ajajilta. Saat hyvän neuvon. Ota Skoda, et kadu, sillä Skodalla menee hyvin. Vähän rumakin toi. Poika uusi.